Nyt mä pyydänkin tänne lavalle seuraavia yrityksiä, eli jos me ajatellaan näitä kiertotalouden rakennuspalikoita, niin mä oon vähän asemoinut noita yrityksiä sillä tavalla, että missä vaiheessa pääsääntöisesti se business on kiertotalouden näkökulmasta. Ja ensin, eli otetaan tänne kaikki nämä yritykset ja sitten he vuorotellen kertovat, että minkälaisia konsepteja heillä on olemassa. Tuossa niin on... Ensinnäkin niin tämä tuotannon ja tuotteiden suunnitteluosaaminen, uudet liiketoimintamallit, käänteisen logistiikan kierron suunnitteluosaaminen ja sitten tämä sektorin välinen yhteistyö edistäminen. Eli sehän on meillä ehkä se kovin pullonkaulakin täällä Suomessa. Mutta mä oon laittanut tämän niin tämän järjestyksen nyt, että ehkä UPM on tässä aika mielenkiintoinen, koska he on täällä niin kuin biotalouden puolella sivuvirtojen käytössä hyvinkin vahva ja osaava, ja metsäteollisuus, se potentiaali tulee sieltä hyvinkin paljon, mutta heillä on myöskin tulossa uusia konsepteja, aivan uusia alueita, eli uudet tuotteet ja palvelut on myöskin tulossa. Eli Esa Laurinsilta, missä on, tervetuloa. Sitten Kemira on vedenkiertossa erittäin sivuvirtojen käytössä, fosforin talteenotossa, yksi maailman johtavia firmoja, ja sieltä sitten taas on Päivi Jokinen, tervetuloa. Ja tuossa aamupäivällä kysyttiin myöskin näistä primääristä materiaaleista, mineraaleista, niin meillä on Ruduksen Lauri Kivekäs, eli se on sitä, että he pystyvät uudelleen käyttämään sitä materiaalia sekä lisäämään muista kierroista tulevia sivutuotteita omiin tuotteisiinsa. Sitten YIT, Juha Kostiainen, ja Juha on tuonut ehkä vähän enemmän sitä, että miten tätä voidaan yli toimialarajojen tuoda uusia konsepteja ja malleja, ja myöskin vähän kritiikkiä joihinkin asioihin, joita mekin tuotiin esille siinä meidän raportissa. Ja jos nyt me mennään sitten jo sinne, että mennään vähän lähemmäs uusiin liiketoimintamalleihin, palveluihin ja tuotteisiin, ja meillä on edelläkävijä yrityksiä. Omasta mielestämme on Kemppi on ollut yksi erinomainen siinä. Ja Anssi Rantasalo, missä Anssi on? Siellä. Ja heillä on tämä Human Wealth-konsepti, joka myöskin on siellä raportissa mukana. Juho Nummela itse asiassa tuolta Ponsselta, hän ei päässyt tänne tänään, mutta kuten huomasitte, olisin kyselyssä. Mutta saimme Anssi Rantasalon täällä myöskin edelläkävijänä. Ja mennään pitemmälle näihin konseptiin ja sinne ytimeen, että missä niitä uusia liiketoimintamalleja aidosti on, niin Martela on alkanut jo pitkään käyttämään uudelleen materiaaleja, suunnittelemaan toimistotiloja, tilankäyttöä, mutta nyt se on mennyt pidemmälle ja me kuullaan sitten Heikki Martelalta erinomainen esitys siitä, miten myöskin tietoteknologia muuttaa kokonaan koko meidän työskentelyympäristö. Ja viimeisenä, mutta ei vähimpänä, Jonne Hellgren, Reback. Tämä koko heidän business perustuu kiertotaloudelle. Meillä on 7 eri toimialoilta eri kokoisia yrityksiä, niin saadaan kuva siitä, että tämä oikeasti koskettaa koko meidän, voisiko sanoa, yritysten elinkaarta ja eri toimialoja. Ja pidemmittä puheitta mä päästän irti Esan, eli Esa Laurinsilta täältä tulee tämä... Lähteekö se sieltä liikkeelle? Ei tarvitse sitä ollenkaan. Aivan. Meillä on eri tapoja nämä rohkeammat niin, että he kertoivat ja sitten se pyöri taustalle ja osa vielä käyttää tätä. Ole hyvä. Joo. Kiitos. Resurssitehokkuus on UPM:n Bioforest-strategian ytimessä. Se on aivan keskeinen asia siellä. Puubiomassa tai ylipäänsä biomassa, jota me käytetään, niin se on äärettömän arvokas ja erinomaisen hieno raaka-aine, joka me halutaan käyttää mahdollisimman tehokkaasti ja vastuullisesti. Ja kiertotalouden osalta, niin tässä kun puhuttiin, että nyt täytyy lähteä niin kuin konkreettisesti töihin, niin metsäteollisessa UPM on ollut kyllä pitkään oikeissa töissä kiertotalouden osalta. Kierrätettävyys on erittäin pitkällä paperin suhteen, kuten tänään on mainittu, reilu 70% Euroopan paperista kiertää. UPM:n osalta UPM on yksi suurimmista kierrätetyn paperin käyttäjistä, 36% meidän paperituotannosta perustuu kierrätettyyn paperiin. Sitten on tietysti toinen vahva asia on se yleinen resurssi, energiatehokkuus. Veden käyttö on pystytty vähentämään merkittävästi ja muita resursseja sekä kaatopaikalla vietävän jätteen määrää. Tämä on tietysti tuonut niin kuin valtavan niin kuin merkityksen ympäristöllisesti, mutta totta kai myös kustannussäästöjä ja sitä kautta tuonut kilpailukykyä. Kehitetään myös uusia tuotteita, uusia prosesseja, jotka hyödyntää sivuvirtoja. Meillä kaikki prosessikehitys,
tuotekehitys perustuu ekodesign-periaatteeseen, jossa me otetaan se ympäristövaikutus ja resurssien käyttö huomioon jo siinä kehitysvaiheessa. Yleensä ja useimmissa tapauksissa tämä tarkoittaa myös sitä, että tuotteet, palvelut on myös taloudellisesti kannattavia. Biomassa käytetään paljon energiatuotantoon. UPM:n omasta energiatuotannosta Suomessa yli 80% perustuu biomassan käyttöön. Ja nyt tästä niin kuin tuotepuolelta yksi tärkeä, meille hyvinkin tärkeä esimerkki on nyt juuri lanseerattu UPM Bioverno Biodiesel, joka perustuu sellutuotannon sivuvirtaan. Me ollaan erittäin ylpeitä siitä, että tämä asia on saatu näin pitkälle ja tuotanto on aloitettu. Se on erittäin tärkeä UPM:lle, se on tärkeä biotalouden osalta, mutta myös Suomelle. Suomi on selkeästi edelläkävijä tässä, kuten Matti Lievonen aamulla mainitsi. Meillä on 3 erinomaista yhtiötä Suomessa, jotka kehittää, tuottaa biopolttoaineita. Toinen esimerkki on UPM Profi, terassilankku, joka perustuu taralaminaattiliiketoiminnan, taralaminaattituotannon jätevirtoihin. Ja siinä Raflatac on kehittänyt tällaisen RaffCycle-toiminnan ohjelman, jossa yhdessä asiakkaiden kanssa UPM kerää sen jätteen sivuvirrat sieltä pois ja hyödyntää sen sitten esimerkiksi profituotannossa. Tuhka on mainittu tänään kanssa useamman kerran, sitähän muodostuu suuria määriä. Se on haasteellinen raaka-aine. Meillä on UPM Sinerit, joka on tällainen rakennusmateriaaliaine, ja se on yksi hyvä esimerkki siitä uudelleenkäytöstä tuhkalle. Jonkun verran käytetään myös lannoitteissa, metsälannoitteissa tuhkaa. Siitäkin puhuttiin tänä aamuna, mitkä on ne lainsäädännölliset, regulatoriset haasteet. Eli näitä tuotekonsepteja on, ja niitä kehitetään lisää kaiken aikaa. UPM:n tuotantojätteestä 90% löytää uuden käytön. Eli tässä kiertotaloudessa ollaan sinänsä niin kuin erittäin pitkällä. Tästä voisi tietysti kysyäkin, että onko oikeat työt jo tehty. Ei tosiaankaan, koska se ei todellakaan tarkoita sitä, että nämä ratkaisut olisivat vielä ideaaleja kaikkien osalta. Meillä on erittäin paljon mahdollisuuksia laajentaa sitä, kehittää parempia, arvokkaampia tuotteita näistä sivuvirroista ja vähentää edelleen sitä vähäistäkin määrää, joka menee kaatopaikalle. Tietysti tässä volyymissa 10% ei todellakaan mikään vähäinen määrä. Toinen on tietysti se, että vähennetään sitä polton osuutta. Se, mitä tässä nähdään, niin tulee varmasti kumppanuuksien kautta. Kiertotalous on vahvasti lokaalia ja tällaiset ratkaisut on vahvasti paikka, tuotantopaikka, integraattikohtaisia. Eli siinä mielessä tarvitaan sitä yhteistyötä lokaalisti yli toimialarajojen, myös siinä arvoketjun sisällä. Tässä on erittäin suuri mahdollisuus ja mahdollisuus tehdä uutta liiketoimintaa, uutta kilpailukykyä Suomelle yli toimialarajojen. Tässä on niin kuin vahva tilaus biotaloudelle ja cleantechille. Ja tässä kokonaisuus UPM:n osalta. Kiitos. Otetaan yleisöstä tähän väliin myöskin, jos on nyt heti tulee mieleen kysymyksiä. Yksi asia, mikä tietysti tässä aika monia pk-yrityksiä kiinnostaa, on nämä kumppanuudet. Itsekin olen maininnut siitä, että ei olisi alihankkijoita, vaan olisi kumppaneita, joiden kanssa kehitetään asioita. Maailmalla esimerkiksi Dow Chemicals hakee aktiivisesti pk-yrityksiä, joiden kanssa he lähtee yhdessä kehittämään uusia konsepteja. Onko tämä teille semmoinen ajatusmalli, jota voisi myös Suomessa viedä ehkä hanakamminkin eteenpäin? Ehdottomasti, ja se on niin kuin yksi mahdollisuus pk-yritykset, startupit, ja lähteä sitä. Mä eilen ollut just Lappeenrannan teknisessä yliopistossa Luten kanssa keskustelmassa mahdollisuus, että miten me pystyttäisiin sivuvirtoja hyödyntämään, miten me saadaan se. Tämä on ehkä se metsäteollisuus, UPM on ollut vahvasti, sitä on kehitetty paljon, mutta se on ollut tällaista niin kuin sisäistä, niin sen avaaminen. Kyllä sinne integraattiin mahtuu muitakin. Hienoa. Kiitoksia. Kiitos. Täällä on Pekko Kohonen on myös paikalla. Täällä on meillä sitten kello 16 on verkottumista, niin toivon, että Pekko sitten juttelee Esan kanssa tästä niistä sivuvirtaöljyistä ja niin edelleen. Mutta mennään eteenpäin. Meillä on seuraavana aamupäivällä käytiin Päivi keskustelua paljon fosforista, sen talteenotosta ja myöskin vesikierrosta. Että oikein ihminen olet täällä nyt esiintymään, että ole hyvä.
Kiitos. Halusin aloittaa oikeastaan siitä, että minkä takia kemian teollisuudessa on kauhean mielenkiintoista olla töissä ja miettiä näitä kiertotalouden mahdollistavia ratkaisuja. Jos ajattelette, että mun maailmassa on 59 toimipaikkaa ja itse asiassa mä tarvin sen, millä mä voin klikata meitä eteenpäin sinne toimipaikoille. Noin, tässä on Joey yhdeltä meidän toimipaikalta. Eli 59 toimipaikkaa ja siellä toimipaikoilla on kaikenlaisia kattiloita ja patoja ja siellä voidaan keitellä kaikenlaista. Että sellaistahan on kemian teollisuus. Ja me voidaan itse päättää, että mitä me siellä oikeastaan keitellään ja mihin se keitos sitten loppujen lopuksi käytetään. Ja me ollaan hirveän onnekkaita, kun meillä on näin hienoja asiakkaita, kuten esimerkiksi UPM, joka sitten ohjaa meitä vähän käyttämään niitä meidän keitoksiamme sellaiseen suuntaan, mikä heitä asiakkaana sitten auttaa. Eli vuonna 2008 Kemirahan on päättänyt fokusoitua vesi-intensiivisiin teollisuuksiin, ja kuten tiedätte, niin hyvät strategiat syntyy siitä, että mikä on meidän vahvuus. Ja me olimme vuosien aikana jo paljon kehittäneet tähän osaamista, ja osataan käyttää jätevesiä hyödyksemme, ja mietitty paljon teknologioita, ja siksi sanommekin, että me olemme globaali kemian teknologiatalo, ja meidän fokus on näissä vesi-intensiivisissä teollisuuksissa, joka me nähdään niin, että esimerkiksi paperiteollisuus on yksi sellainen, ja tietysti meidän tärkein asiakasryhmä, ja heidän kanssa teemme paljon yhteistyötä. Jos mietitään, millä tavalla me liitytään kiertotalouteen, niin mä halusin tuoda ensimmäisenä kuitenkin esiin sen, että meillä on paljon tuotteita ja teknologioita, jotka auttaa erilaisissa prosesseissa. Eli voidaan totta kai puhua näistä sivuvirroista, ja tämäkin tuli mulle tietyllä tavalla yllätyksenä, että jopa 23% meidän raaka-aineista tulee teollisuuden sivuvirroista, kuten terästeollisuuden peittäushaposta. Mutta jopa tärkeämpää, mitä mä halusin tänään tuoda esiin, ja Jyrkin itse asiassa pyysi, että voitko puhua siitä, että mitä te oikeasti teette muuta, niin juuri nämä fosforikierrätykset, joista ollaan puhuttu, eli jätevedestähän voidaan ottaa vaikka mitä hyviä raaka-aineita talteen. Fosfori on yksi esimerkki, mutta vaikka paperiteollisuus voi ottaa sieltä pigmenttiä talteen ja käyttää sitä uudestaan. Eli siinähän kemialliset prosessit ovat ensiarvoisen tärkeitä, että me voidaan saada näitä raaka-aineita uudelleen kiertoon ja käytettäväksi. Toinen esimerkki, mistä täällä jonkun verran puhuttiin, oli myös biokaasu. Biokaasuprosessissa mädätetään, jotta mädätys onnistuisi. Siellä pitää olla oikeat pH:t, siellä pitää olla, ei saa olla liikaa vaahtoa, siellä pitää olla oikeat olosuhteet. Ja kaikessa tässä tarvitaan kemiaa ja meillä on paljonkin osaamista ja olemme paljon tutkineet sitä, että mitä biokaasuprosessi tarvitsee. Ja sitten kolmantena nämä biojalostamot, joihin nämä meidän asiakkaat, kuten UPM, ovat kovasti menossa mukaan. Eli me ollaan siellä myös kehitetty juuri tässä meidän SWEET-tutkimusohjelmassa ratkaisuja, mitä me voisimme kemiallisesti, miten me voimme kemiallisesti auttaa. Siellä on ihan uudenlaiset haasteet, mutta ne on mielenkiintoisia meidän kannalta, että me voidaan lähteä tutkimaan sinne uusia tuotteita ja ratkaisuja. Ja viimeisenä tässä on mainittu lean-ajattelu. Eli muutama vuosi sitten me ollaan voimakkaasti otettu meille lean-ajattelu mukaan, jossa kaikki jäte on turhaa. Ja näin me pyritään miettimään, että miten me pääsemme kaikesta turhasta irti. Ja se on ollut meille mielenkiintoinen matka ymmärtää asioita eri tavalla kiertotalouden näkökulmasta. Euroopan fosforin keräys Oy. Itse asiassa kävin tutkimassa, milloin perustettiin Suomen paperikeräys Oy, ja se oli vuonna 1943, ja sitten voimmekin ihmetellä, miksi ei ole vielä kehitetty tätä Euroopan fosforin keräys Oytä, kun me tiedetään, että Eurooppa on täysin tuontifosforin varassa, me toisaalta tiedetään, että fosfori on elintärkeää elämälle, ja toisaalta me tiedetään, että liika fosfori rehevöittää meidän vesistöjä. Eli kun me mietimme tätä, mikä voisi olla meidän viesti täällä, niin olimme sitä mieltä, että olisi todella hienoa, jos tulevaisuudessa olisi Euroopan fosforin keräys Oy. Nythän fosforia otetaan talteen jätevedestä, niin kuin tuossa äsken sanoin, ja sitä viedään pelloille, ja sitä voidaan käyttää myös muuten, mutta se tarvitsisi tällaisen keräys Oyn, jotta oikeasti tästä tulisi kannattavaa liiketoimintaa.
Ja kannattavasta liiketoiminnasta puheen ollen, niin muutamat ajurit ovat tärkeitä meidän näkökulmasta. Kuidullahan on arvo, se on jännittävä, että kuituhan ei ole loppumassa, eli kuitenkin kierrätyskuitua on käytetty todella kauan. Se ei ole johtunut siitä, että se on ollut hirveän kallista, mutta jostakin syystä veden arvo on niin alhainen, että on hirveän vaikea löytää bisnestä, jossa me voitaisiin uudelleen kierrättää vettä, koska on halvempaa ottaa se hanasta useissa paikoissa. Ja vaikka itsekin vietin aikaa Kiinassa viime vuonna puoli vuotta, niin oli vaikea löytää juuri näitä kokonaisratkaisuja, joita me voisimme suomalaisina sitten tarjota sinne Kiinaan, vaikka meillä on yksittäisiä osaamispisteitä. Mutta veden arvo on yksi erittäin tärkeä taloudellinen ajuri. Aikani on lopussa, joten tässä viimeinen kalvoni vielä lainsäädännöstä. Eli jos mietitään tätä teollista jätevesien uudelleenkierrätystä, esimerkiksi paperiteollisuudessahan on ollut näitä suljettuja vesikiertoja jo pitkän aikaa. Miten voisimme tehdä vesikiertoja niin, että jos ei se pyöri pelkästään siellä paperiteollisuuden sisällä, mutta että se voisi mennä myös raja-aitojen yli, eri teollisuudet voisivat käyttää sitä vettä. Los Angeleshan on hieno kaupunki siinä mielessä, että he käyttävät vettä, joka tulee sitten yhdyskuntajätevedestä, niin esimerkiksi golfkenttien kasteluun. Ja tämän tyyppistä yli rajojen menevää yhteistyötä oikeastaan vain lainsäädännöllä meidän nähdäksemme saadaan aikaan, koska jos ei ole tällaista lainsäädäntöä, joka sanoo, että joku osa teollisesta jätevedestä on kierrätettävä, niin on helpompaa ja halvempaa tällä hetkellä käyttää se jotenkin muuten. Kiitos. Kiitos Päivi. Oliko tähän nyt, otetaan, ja tuossa oli Kirsi muuten Sormusen Kirsille vähän niin kuin sitä haastetta, että kyllä tässä niin kuin joku sellainen kohtaanto on, että jos meillä on se vesiosaaminen jossain, niin se ei kuitenkaan ole ihan helppo se temppu, että se olisi meidän vienti, mutta ehkä siitä tulee vielä sellainen. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, meillä on sitten yrityksiä, joilla on jo toimivia ratkaisuja, jotka sitten mahtuu näihin normeihin, että nyt niitä on syytä ottaa käyttöön ja sitten kehitetään tätä eteenpäin. Nyt pyydän Lauri Kivekäs, Rudus, ole hyvä. Kiitos. Ja Rudus on kivipohjaisten rakennusmateriaalien tuotteja. Ja meillä on kierrätysliiketoiminnassa ollut kaksi periaatetta, kun me ollaan sitä rakennettu. Että ensinnäkin näiden kierrätystoimintojen pitäisi olla synergiassa meidän ydinliiketoimintojen kanssa. Ja se on sen takia tärkeää, että silloin me pystytään luomaan kilpailuetuja, joko meidän osaamiseen perustuen, meidän asiakkuuksien perustuen tai meidän käyttämiin raaka-aineisiin perustuen. Toinen periaate on ollut se, että sen kierrätysliiketoiminnan pitää olla nimenomaan liiketoimintaa, eli sen pitää olla kannattavaa. Ja se me ollaan varmistu sillä, että meillä on yrityksen sisällä kierrätysliiketoiminta, on oma liiketoimintayksikkö itsenäinen, jolloin sitä pystytään ensinnäkin seuraamaan sen kannattavuutta. Ja toinen hyvä asia on se, että yrityksen sisällä meillä on jätteen tuottajia ja kierrätysliiketoiminta. Jos ne olisi samassa, niin tämä jätteen tuottajien intressit on usein erilaiset kuin kierrättäjien intressit, ja ne voisi olla ristiriidassa. Eli kierrätystoiminta halutaan pitää täysin itsenäisenä menestyvänä liiketoimintana. Suurin tuoteryhmä meidän kierrätyksessä on betonin kierrätys, joka on meidän oma materiaali, mutta ei kuitenkaan niin, että me kierrätään vain omaa jätettämme, vaan koko toimialan ja myöskin itse asiassa koko rakennusalan jätteitä. Betonin kierrätys lyhyesti tarkoittaa sitä, että me kerätään valtakunnallisella verkolla betonijätettä, murskataan se 0-45 mm tuotteeksi, joka on kalliomursketta vastaava tuote, jota käytetään infrarakentamissa hyvin laajalti. Ja täällä on semmoinen erinomainen ominaisuus, että silloin sen sisältämän sementin takia silloin lievä uudestaan kovettumisominaisuus, jolloin se tarjoaa infrarakenteessa paljon suuremman kantavuuden kuin vastaava kalliomurske, eli sitä voidaan käyttää puolet vähemmän kuin kalliomursketta, muuten teknisesti täysin samanveroinen tuote. Me kierrätetään noin 500 000 tonnia, aika paljon. Muut toimijat kierrättää suunnilleen saman verran, eli Suomessa kierrättää lähes 1 000 000 tonnia vuodessa betonijätettä. Merkitsee, että betonin kierrätysaste on noin 80%. Ja tämä on erittäin merkittävä asia kuin Suomen rakennusmateriaalien kierrätystavoitteiden kannalta, koska tämä on niin painava materiaali, tämä 1 000 000 tonnia. Kun se on, niin se helpottaa meidän
kansallisten rakennusmateriaalikierrätystavoitteiden saavuttamista. Toisaalta, jos sitä ei olisi tai se vaarantuisi, niin olisi täysin mahdotonta saavuttaa näitä tavoitteita. Mutta toinen aivan erinomainen asia tässä betonimurskeessa on se, että nyt vasta viime vuonna itse asiassa on tutkimuksellisesti pysty osoittamaan, että tämä toimii erinomaisena hiilinieluna. Eli kun betonirakentamisen hiilijalanjälki koostuu lähes pelkästään sementin valmistuksessa vapautuvasta hiilidioksidista, nyt viime vuonna on ensimmäistä kertaa maailmassa pysty kokeellisesti osoittamaan, myös teoreettisesti laskemaan, että tämä palautuu hyvin, eli betoni koko ajan niin sanotusti imee ilmasta hiilidioksidia kemiallisen karbonisoitumisilmiön takia, mutta tämä on hyvin hidasta rakennuksen elinaikana, mutta kierrätyksessä murskataan hyvin pieneen raekokoon, jolloin ominaispinta-ala räjähdysmäisesti kasvaa, ja tämä ilmiö, hiilinieluilmiö räjähdysmäisesti nopeutuu. Ja tässä on tutkimuskäyriä, jossa me ollaan VTT:llä ja myös teoreettisesti Bionovan toimesta ollaan tehty laskelmia ja kokeita, joissa on todettu, että 50-66% tästä sitoutuu kierrätykseen jo 30 vuoden aikana. Ja tämähän on ihan mullistava asia. Tämä merkitsee sitä, että jos rakennusmateriaalia valittaessa kriteerinä on hiilijalanjälki, niin mikään rakennusmateriaali ei pysty kilpailemaan betonin kanssa tässä asiassa. Jaa, aika kuluu, mutta no niin, hyvä. Toinen tuoteryhmä meillä on lentotuhkan kierrätys, joka on kivihiilivoimalaitoksesta tulevan pölymäisen kaasunpuhdistusaineen kierrätys, noin 100 000 tonnia vuodessa. Sitä me käytetään toisten jätettä omana raaka-aineena betonissa, sementissä, myös asfalttiin käytetään. Toinen, mihin me on menty nyt toiminta, on maanesten kierrätys, jossa me ollaan lähdetty valtakunnallisesti keräämään ylijäämämaaineksia meidän kiviainesalueelle. Ja siinä on se hieno ajatus, että kun kiviainestoiminnassa me tehdään maahan kuoppa, sitten me sen jälkeen ruvetaan täyttämään sitä näillä ylijäämämailla, jotka kaipaa sijoituspaikkaa. Mutta me halutaan myös kehittää niiden uudelleen jalostusta ja kierrätystä. Ja toinen hieno juttu tässä on se, että saadaan paluukuormat. Eli kun rakennustyömaat tulee meille ylijäämämaa, paluukuormalla viedään kiviaineksia sinne. Sitten vielä viimeinen asia, mikä ei liity tähän suoranaisesti. Mä haluaisin ottaa tämän luonnon monimuotoisuuden, joka on ongelmana maailmassa ihan ilmastonmuutoksen veronen ongelma. Haluaisin kannustaa yrityksiä lähteä voimakkaasti mukaan luonnon monimuotoisuuden edistämiseen. Suomessa on jäänyt todella pieneen huomioon toistaiseksi, mutta ehdottoman tärkeä asia. Ja tässä se, mikä on erittäin tärkeää, on tämmöiset kompensaatiomekanismien kehittäminen, joka myös voidaan luoda hyvin paljon uutta liiketoimintaa. Tarkoittaa sitä, että jos uhanalaisia lajeja joudutaan jossain vaikka rakennushankkeessa heikentämään eliolosuhteita tai tuhoamaan, luodaan muualle olosuhteet, jossa vastaavaa lajia edistetään ja luodaan enemmän yksilöitä siitä lajista. Ja tämä voidaan kehittää liiketoiminnaksi, puhutaan ekosysteemihotelleista, ekosysteemipankeista. Tätä ollaan nyt hyvin voimakkaasti Suomessa lähdössä kehittämään. Kiitoksia. Kiitos Lauri. Teillä on semmoinen käsite kuin vihreä betoni, niin se oli nyt sitten tätä vai? Kyllä. Mistä mainit? Se on aika hieno. Ei sitä homehtunutta betonia vaan. Se oli jossain vaiheessa puhuttiin siitä, että Helsingin ja Porvon välille tulee vihreä moottoritie. Mä olin aika yllättynyt siitä. Että joo, nimenomaan. Että vihreä betonia tämä on pieni hiilijalanjälkinen betoni. Mutta itse asiassa toi on se, että tuossa myöhemmin Anssi tulee kertomaan näistä aineettomista palveluista. Eli tämmöiset uudet palvelukonseptit ja tämä teidän niin kuin ekosysteemihotelli, se on aivan loistava. Ja meillä on satoja, jos ei tuhansia keissejä, joissa tietty biosfäärin olento tai joku pieni haaste on siellä ollut, jota ei ole voitu tehdä esimerkiksi biokaasulaitosta tai jotakin muuta vastaavaa, niin teillä on ratkaisu tähän. Kyllä, ja me ollaan itse asiassa viime vuonna, että lähdettiin pilottihankkeeseen Syken kanssa, jossa todella meidän kiviainespontolle rakennettiin hotelli tietylle uhanalaiselle ja suojelulle kasville, joka piti siirtää rakennushankkeen tieltä pois, ja nyt pilotoidaan tätä, kuinka tämä toimii. Hienoa, kiitoksia. Kiitos. Seuraavaksi Juha Kostiainen, YIT. Mä tiedän, rakentaako YIT hotelleja tällä hetkellä, mutta voimakkaasti olette ekologisessa asuntorakentamisessa mukana. Ole hyvä, Juha. Joo, kiitoksia Jyri. Hyvät ystävät, kiitoksia tilaisuudesta kanssani keskustella näistä tärkeistä asioista. Niin kuin me ollaan tänään kuultu, ollaan puhuttu kiertotaloudesta, meillä on muita käsitteitä, resurssiviisaus, energiatehokkuus, kestävä kehitys, biotalous ja
näiden kaikkien yhtäaikainen hallinta on välillä vähän vaikeaa, ja niinpä me ollaan päätetty lähestyä tätä kokonaisuutta semmoisella käsitteellä kuin kestävät kaupunkiympäristöt, joita me pyritään kehittämään, jota ajattelua viedään eteenpäin, ja se ikään kuin yhdistää nyt näitä asioita meidän näkökulmasta oikealla tavalla. Kiinnostava tutkimus tuli viime kesänä European Planning Studiesissa, 20 Euroopan maan yhdyskuntien kestävyyttä oli tutkittu ja pantu maita sitten 10 eri tekijäalueella järjestykseen. Ja me oltiin Suomessa erittäin hyviä tässä pääosin, mutta 3 hyvin huonoja. Mixed use eli toimintojen sekoittuminen lähes Euroopan häntäpäätä, joukkoliikenteen käyttö Euroopan häntäpäätä, kasvihuonekaasupäästöt per henkilö Euroopan häntäpäätä. Ja nämä asiathan liittyy tavallaan toisiinsa. Meillä on tavallaan tämmöinen autoilukaupungin paradigma yhdyskuntasuunnittelussa ollut hallitseva. Meillä on hyvin voimakas funktionaalinen kaupunkisuunnittelu, eli toiminnot eriytetään. Ja toki meidän sitten ilmastosta ja teollisuuden rakenteesta johtuenkin meillä on paljon myöskin päästöjä. Mutta me ollaan nyt lähdetty sitten tätä kokonaisuutta ratkaiseen nimenomaan sitä kautta, että pyritään kehittämään kestäviä kaupunkiympäristöjä, jotka ovat kestäviä sosiaalisesti, ekologisesti ja taloudellisesti, sosiaalisesti vaikkapa turvallisia, viihtyisiä, arjen kannalta sujuvia, energiatehokkaita, joukkoliikenteen lähellä. Ja yhtä lailla myöskin se talous on hyvin tärkeellinen, säilyttävät arvonsa, ovat vetovoimaisia ja näin poispäin. Ja aivan erityisesti tähän liittyen viimeisen 1,5 vuoden aikana me ollaan suomalaisen kansainvälisen asiantuntijaryhmän kanssa työstetty tällaista ympäristöpositiivisen asuinalueen konseptia, jossa on nyt pyritty sitten tunnistamaan niitä kaikkia erilaisia tekijöitä, jolla tämmöinen, voisi sanoa, monella tavalla positiivinen asuinalue voidaan toteuttaa, erityisesti niin, että se tuottaisi enemmän energiaa kuin kuluttaisi. Ja löytää niitä erilaisia teknisiä toiminnallisia ratkaisuja. Ja aina hyvin tärkeää on muistaa, että tämä käyttö ja käytettävyys ja asiointi, eläminen näissä ympäristöissä on hyvin tärkeää, ei ainoastaan tekniset ratkaisut. Ja silloin me tietysti puhutaan energiakysymyksistä, uudistuvan energian käytöstä, joukkoliikenteen läheisyydestä, jakamistalouden palveluista, materiaaleista, mistä kuultiin juuri Laurilta hyvä esitys ja näin poispäin. Nyt parhaillaan etsitään suomalaiset kaupungeet sellaista paikkaa, jossa tämmöistä voitaisiin lähteä laajassa mitassa toteuttamaan, koska yksi yksittäinen kiinteistö on aina liian pieni, kun me rakennetaan kokonaisuutta. Siinä toki voidaan teknisiä ratkaisuja tehdä, mutta tämän käytön ja toiminnallisuuden kannalta, mixed usein kannalta, se on aivan liian pieni. Jyri pyysi mua kommentoimaan myöskin tätä kysymystä, joka oli tässä kiinnostavassa raportissa esillä, eli toimistojen uusiokäyttöä asumisen mielessä ikään kuin yhtenä tämmöisenä kiertotalouden muotona, ja Mari siihen tuossa aamupäivällä viittasikin. Me ollaan tämmöisiä hankkeita toteutettu Helsingissä muun muassa Vuorimiehen kadulla ja Jääkärin kadulla, kaksi hyvin merkittävää kokonaisuutta. Niissä on pääsääntöisesti 3 haastetta. Ensinnäkin on lupa, käyttötarkoituskysymykset, haluaako kunta myöntää käyttötarkoituksen muutoksia. Se on tietysti aivan ensimmäinen tekijä. Toinen tekijä on sijainti, onko ne kiinnostavia paikkoja, eli paikka, jossa ihmiset haluaa ylipäätään asua, onko niissä palveluita lähellä, onko ne joukkoliikenteen äärellä, onko se ympäristö muuten turvallinen, siisti. Ja sitten 3. tietysti itse sen kiinteistön ominaisuudet, runkosyvyys, saadaanko siinä järkevän kokoisia asuntopohjia, onko se korjaaminen kovin kallista, jos varsinkin ajatellaan nykyisiä energiatehokkuusvaatimuksia, niin näin voi helposti olla. Ja sitten mihin hintaan se voidaan sitten ostaa. Se hintakysymys on hyvin ratkaiseva, ja joissain tapauksissa, kun ajattelee, että vaikka Lauttasaaren metroasemaa, josta me ostettiin vanha ostari, purettiin, nyt tehdään asemaa, kauppakeskusta, 4-5 kerrosta asuntoja, voitaisiin ajatella, että se on paljon järkevämpää käyttöä, kun saadaan huomattavasti suurempi osa ihmisiä siihen yhdyskuntarakenteeseen, joukkoliikenteen äärelle. Eli tavallaan tämä systeemisyys täytyy siinä myöskin ymmärtää, mutta voisi sanoa, että harkiten hyvillä paikoilla kiinnostavia, toki riskialttiita hankkeitakin usein, kun vanhoista tehdään, mutta täysin mahdollista. Mutta kun ollaan tämmöisessä paikassa, kun kaapelitehdas, niin pitää myöskin muistaa, että kaupunkitalouden kannalta me tarvitaan tällaisia
niin kuin tutkimus sanoo, urbaaneja kesantoja, eli paikkoja, jossa uudet liiketoiminnat voivat matalilla kustannuksilla syntyä ja muhia. Ja tämän talon onnistumisen edellys on ollut se, että tätä ei saneerattu heti kerralla, vaan pikkuhiljaa on korjattu, saneerattu. Täällä on monenhintaisia tiloja, täällä ruohonjuuritason toiminta voi alkaa. Ja me tarvitaan myös tällaisia paikkoja aina kaupunkirakenteessa. Eli se, että kaikki olisi vain asuntoja, se ei ehkä ole se vastaus, vaan osa asuntoja, osa urbaaneja kesantoja, osa uusiokäyttöä muulla tavalla ja osa vaan kannattaa purkaa ja tuottaa sitä parempaa tiheyttä, tiiviyttä, hyödyntää olemassa olevaa infrastruktuuria, olemassa olevia liikennejärjestelmiä ja vahvistaa meidän kaupungista myöskin tätä kautta. Kiitoksia. Kiitos Juha. Mainitsit myöskin siitä, että 60-luvulla muutettiin asunnoiksi ja nyt olisi sitten aika muuttaa toimistoiksi, ainakin osa näistä, mutta se ei ole tosiaan, tai toisinpäin. Helsingissä 60-luvulla muutettiin nimenomaan asunto- ja toimistokäyttöön, ja nyt sitten taas mennään toiseen suuntaan. Ja eräs entinen ympäristöministeriön virkamies tässä vitsaili, että Helsingin kaupunki on looginen, että se vastustaa aina. Mutta tosiaan myöskin tämä, että ei mikä itse tarkoitus se, että kaikista tehdään asuntoja, vaan tarvitsemme erilaisia tiloja, erityyppistä toimintaa, ja siitä me päästäänkin hyvin Martelan konsepteihin itse asiassa, eli tämä smart, tämmöinen älykkäs tilan käyttö, se on teidän bisneksen ytimessä. Ole hyvä, Heikki. Kiitos. Ja iso nuoli. Toi. Kyllä. Joo, jos jatkaa heti edeltäjä tästä, niin Helsingissä on 1,3 miljoonaa neliö toimistotilaa tyhjänä tällä hetkellä. Ja mitä niille tehdään? Todennäköistä on, että mä voisin lyödä vetoa, että 5 vuoden päästä sitä on 2 kertaa enemmän, jollei niille ole keksitty jotain uusiokäyttöä, asuntorakentamista tai asuntoja tai jotain muuta, koska uudet työtavat, uudet tekniikka tuo tullessaan sen, että toimistoneliöitä tarvitaan paljon vähemmän. Mulla on tässä, tänne päin piti osoittaa, niin kuin se oli. 2 asiaa tähän kiertotalousnäkökulmaan, millä Martela voi auttaa asiakkaitaan kiertotalouden tehostamisessa. Toinen on niin kuin toimitilojen käytön tehostaminen, toinen on sitten tämä kierrättäminen uusiokäyttö. Yksi iso haaste meillä on se, että siis toimistot on, siis on tyhjien neliöiden lisäksi ne toimistot, jotka on käytössä, niin työpisteiden käyttöaste on eri tutkimusten mukaan, jos ottaa keskiarvoa, noin 30%. Työpisteistä 70% on tällä hetkellä tyhjinä, kuten teidän kaikkien työpisteet on tällä hetkellä tyhjinä nyt jossain, jolla semmoinen oma työpiste on. Kokoushuoneet, eri tutkimuksia, 40% tyhjinä, 40% tyhjillään, 60% käytössä, vähän enemmän. Tämä on tämänhetkinen tilanne, kiinteistö on hyvin heikossa käytössä. Ottaa huomioon, että sen lisäksi on tosiaan niitä kokonaan tyhjiä paljon. No sitten on tämmöinen niin kuin uusi tapa tehdä työtä. Tämä on sellainen juttu, että nyt ei enää keskustella siitä, onko maailma menossa tähän vai ei. Maailma on menossa tähän. Me nähdään se isot asiakkaat pohjoismaisella tasolla Suomessa. Valtio on Suomessa tehnyt isoja päätöksiä. Helsingin kaupunki on tehnyt isoja päätöksiä. Mennään uuteen tapaan tehdä työtä. Tämä on Amerikassa, Euroopassa. Tähän mennään. Se niin kuin hyvä puoli siinä on se, että kun tähän mennään, niin siinä on paljon hyviä puolia. Se ei ole huono juttu, vaan se on erinomaisen hyvä asia. Siihen on paljon ennakkoluuloja, käsityksiä. Sopii hyvin teille, mutta ei minulle. Niin kuin se on se yleinen käsitys. Mutta se sopii hyvin myös minulle ja teille. Mä olen aika vakuuttunut siitä. Siinä on sellaisia niin kuin taloudellisia näkökulmia. Siinä on se, että tämä jäävuori kuvaa sitä, että niin kuin sisustaminen on 1, tilakustannukset on tuo 10, ja siis tilakustannukset on yrityksen toiseksi isoin kustannus henkilöstön jälkeen. Se henkilöstö on 100. Se suhde menee 100, 10, 1, se kustannuksen suuruus. Kun tuohon 1 vaikuttaa, saa tuon käyttökustannukset merkittävästi vähentymään, neliöt pienenee, tilakustannukset, vuokrat vähenee, energian kautta vähenee samassa suhteessa, kuutiot vähenee, lämmitys vähenee, sillä on iso merkitys käyttökustannuksiin. Sitten myöskin viime aikana on erityisesti saatu tutkimustulosta siitä, hyvin suunnitellut tilat, niin se myöskin vaikuttaa henkilöstöön ja henkilöstön tyytyväisyyteen, että saadaan sitä tehoa sillä puolella ihan eri tavalla irti. Se ei ole vain sitä, että ihmiset pakataan pienempään tilaan ja saadaan tehoja lisää. Päinvastoin.
tulokset on erittäin positiivisia. Nämä on ihan uunituoreita juttuja. Vielä vuosi sitten oltiin eri mieltä näistä asioista. Nähtiin nämä neliösäästöt pienempinä. Nyt on nähty viimeiset hyvin suunnitellut toteutukset. Saadaan isoja säästöjä. Yksi asiakaskeissi tässä, työskentelytehostuminen, kysyttiin käyttäjiltä. On 70% oli sitä mieltä, että oma työskentely on tehostunut joko hieman tai paljon. Kustannussäästöjä saatiin siinä keississä 35% tilakustannuksiin. Myynti kasvoi 10%. Työhyvinvointia on kysytty. 65% ihmisistä sanoi, tilan käyttäjistä sanoi, että heidän oma työhyvinvointinsa on parantunut. Projektien läpimeno aika lyhentynyt. Tällaisia esimerkkejä. Tästä on erilaisia tutkimuksia, erilaisia asiakaskeissejä. Me mitataan näitä asiakkaalta ennen ja jälkeen, ja näistä on hyvät tulokset, hyvät kokemukset. Hyvä suunnittelu on vaan avainjuttu siinä. Mitäs tämän saa pakitettua? Eikö nyt se on oikein? Vielä tähän tilankäytön tehostamiseen tuodaan, nyt tämä on uusinta uutta, tuodaan muutaman viikon päästä markkinoille nettipohjaiset järjestelmät, jossa pystytään tämmöinen check-in, check-out-systeemi työpisteeseen. Sä voit varata netistä oman työpisteen, kun menet toimistolle, koska sulle ei enää todennäköisesti ole, tai monella ei ole omaa henkilökohtaista. Sen sijaan, että ei ole omaa työpistettä, voi olla 15 erilaista työpaikkaa toimistolle, jotka sitten varataan eri tavoin. Neukkarit, työpisteet, varataan netistä. Jos et tule paikalle, tulee no-show, se hälyttää. Ilmoittaa, hei Jyri, varasit tämän neuvottelutilan tai tämän työpisteen, missä sä oot, aiotko käyttää? Sitten kuittaa, en olekaan tulossa, pum, vapautuu heti käyttöön. Tämmöisiä. Näillä saadaan tehostettua merkittävästi tätä tilankäyttöä. Ja sitten ihmiset löytää juuri sen paikan, minkä haluaa milläkin hetkellä. Tarvitseeko se työ keskittymistä tai kommunikointia tai yhteistyötä tai puhelinsoittoa vai mitä sitten on. Tämä oli tämä juttu tästä toimistojen neliötehokkuudesta. Toinen asia, joka meillä on ollut jo pidempään käytössä, on tämä siis kierrätysuusiokäyttö. Kalusten jätettä menee tosi paljon kaatopaikalle Suomessa, Pohjoismaissa, Itämeren ympäristössä. Menee kaatikselle vielä tosi paljon. Se on todella rumaa, kun isoja kalusteita menee kaatopaikalle. Meillä on kierrätyssysteemit siihen, että me asiakkaalta kun tyypillisesti isompi asiakas, niin otetaan isolta asiakkaalta vaihdossa kalusteita. Kun tulee uudet tilat, otetaan vaihdossa vanhat. Vanhat viedään kierrätykseen, Martila Outlettiin, myydään ne siellä. Siellä on tyypillisesti tämmöiset kotitoimistot, pienasiakkaat, jotka pystyy niitä hyödyntämään. Niitä kunnostetaan siinä välissä ja sillä tavalla saadaan tämä kierto pelaamaan. Ja sitten taas uudelle niin kun toimiston tekijälle siitä on se ilo, että me pystytään vastuullisesti hoitamaan ne isot kalusten massat, usein satoja ja tuhansia kalusteyksiköitä, kun muutetaan, ne pystytään hyödyntämään. Pystytään jopa hinnoittelemaan asiat niin, että kalusteita ei tarvitse enää omistaa. Me voidaan omistaa ne, vuokrataan ne muutamaksi vuodeksi, esimerkiksi 3 vuodeksi, 5 vuodeksi kerrallaan, ja mikä se käyttötarve sitten on. Ja on nähty se, että tämä käyttötarve niin kun, se nopeutuu. Tilanteet muuttuu, yritysten tilanteet muuttuu 3 vuodessa, 5 vuodessa niin paljon, että tarpeet muuttuu. Me tuodaan se jousto siihen näillä tämän tyyppisillä ratkaisuilla. Kiitos. Kiitos. Nyt me ollaan rakentamisessa oltu paljon. Nyt me päästään sinne tuotantoteollisuuteen, teknologiateollisuuteen ja Anssi Rantasalo, Kemppi Oy, on seuraavana vuorossa. Ja kiertotaloudessahan se ultimaattum pitäisi olla niin, että meillä on aineettomia. Me lähtökohtaisesti suunnitellaan prosessit, palvelut niin, että ne ovat aineettomia ja Anssin fokus on nimenomaan siinä. Kiitos, hyvää iltapäivää ja kiitoksia Sitralle mahdollisuudesta tulla jakamaan laitevalmistajan näkökulmaa. Me on tosiaan 65 vuotta toimittu teollisuuden hitsauslaitevalmistajana, toimittajana ja pyritty lähestymään kiertotalouden näkökulmaa monella eri tavalla, varsin monipuolisesti. 70-luvun puolivälissä me tuottiin maailmanmarkkinoille ensimmäisenä inverteripohjaiset laitteet, jotka säästi 80% energian kulutuksesta ja se oli aikamoinen vallankumous. Tänä päivänä noin 600 kiinalaista meidän kilpailijaa pystyy alkeellisella tasolla ainakin tekemään samanlaista teknologiaa. No, seuraavina vuosina tietysti me törmättiin laitevalmistajana kierrätettävyyteen, ympäristönmyötäiseen elektroniikkasuunnitteluun, kaikkeen materiaalivalintaan liittyvään niin kuin ympäristönäkökulmaan jatkuvasti ja on pyritty ottaa ne varsin vakavasti.
Mutta viimeiset 10 vuotta me ollaan käyty läpi oikeastaan vaihtelevalla nopeudella transformaatiota, jossa laitevalmistaja muuntautuu ratkaisujen tarjoajaksi. Meillä tämä ratkaisu-sana pitää sisällään ohjelmistoja ja palveluja. Ja silloin kun me alettiin kehittämään meidän ohjelmistoja, niin yhtenä kantavana ajatuksena oli se, että meidän täytyy meidän ohjelmistoilla auttaa meidän asiakkaita tekemään parempaa duunia tehokkaammin, siis materiaalitehokkaammin ja kaikella tavalla tehokkaammin, suunnittelemaan jopa hitsattavia rakenteita niin, että materiaalin käyttö optimoituu ja tämän tyylisiä asioita. No sitten kun puhutaan palveluista, niin tietysti tähän asiakkaan toiminnan optimointiin liittyy meidän omat asiantuntijapalvelut. Ja siellä me lähdettiin kyllä myöskin miettimään sit vähän uudenlaisia liiketoimintamalleja niin, että me lanseerattiin muutama vuosi sitten Suomessa yhdessä Baronan kanssa tämmöinen konsepti, jossa ei vuokrattu erikseen työvoimaa ja laitteita, vaan vuokrattiin hitsauksen tuotantokapasiteettia, jossa asiakas sai yhdeltä luukulta tarvitsemansa työntekijät, hitsauslaitteet ja vielä niin, että ne työntekijät oli varmasti koulutettu just siihen tehtävään, mitä niiden piti tehdä, eikä tarvinnut arvailla, niin kuin jossakin ydinvoimalla työmaalla valitettavasti jouduttu arvailemaan, että onko nämä hitsareita vai mitä nämä on. No, tietysti palveluja voidaan käyttää monella tavalla optimoimaan sitä suorittamista ja paljon puhutaan nyt myöskin big datasta. Me kerätään meidän järjestelmillä varsin monipuolisesti dataa siitä, mitä meidän asiakkaat tekee. Ja sen datan kerääminen tai varastoiminen ei ole enää tänä päivänä ongelma, mutta tietysti sen jalostaminen sellaiseen muotoon, että se mahdollistaa parempaa päätöksentekoa kaikista eri näkökulmista, myöskin kiertotalouden näkökulmista, niin se on oikeastaan se juju, milloin siitä voi sitten tulla bisnestä laajemmassa mittakaavassa. Kaiken kaikkiaan meitä kiinnostaa tällä hetkellä aineettomuus. Ja mä tiedän, että Tekesillä on muun muassa ohjelma käynnissä, joka tähtää tähän. Voisi ehkä ajatella näinkin, että kiertotalouden yksi näkökulma voi olla se, että sen sijaan, että kierrätetään materiaalia, niin vältetään materiaalin käyttöä ja keskitytään aineettomuuteen. Ja tämä liittyy nyt ehkä siihen, että missä se arvo on. Me nähdään, että me entisenä laitevalmistajana niin me myydään itse asiassa meidän aivokapasiteettia ja meidän osaamista. Ja se kiteytyy paitsi niihin laitteisiin, joiden suunnitteluun on mennyt paljon osaamista, niin tietysti niihin ohjelmistoihin, joita me koodataan, tai myöskin niihin palveluihin, joita me tuotetaan. Mutta se arvo on itse asiassa siinä osaamisessa. Ja miten se siirretään asiakkaalle, niin se ei välttämättä tapahdukaan jatkossa enää läheskään niin paljon fyysisen materiaalin avulla. Me on joskus leikitty ajatuksella, että kuinka monta erilaista laiteversiota tarvitaan, että pystytään tekemään itse asiassa se duuni. Ja mun mielestä tuo iPhone on hyvä esimerkki siitä, että ei välttämättä tarvita hirveätä määrää niitä fyysisiä laitteita, että pystytään ratkaisemaan monenlaisia applikaatioita ja sovelluksia. Mutta kaiken kaikkiaan niin mä näkisin, että yritysten pitää kyetä ajattelemaan tätä kiertotaloutta paljon monipuolisemmin kuin ehkä on perinteisesti ajateltu. Ja sieltä voi parhaassa mahdollisessa tapauksessa löytyä sitten ihan uusia liiketoimintoja. Ja näitä on hyvä mietiskellä myöskin yhdessä asiakkaiden kanssa. Olipa jopa alitit tuon annetun ajan. Nyt me päästään hyvin viimeiseen esitykseen, eli Jonne Hellgren ja Reback. Ja onko vähän niinkin, että Reback pyrkii olemaan tämmöinen born global yritys myöskin, että saman tien vaan kansainvälisille markkinoille, ja teillä on kaikki nämä haasteet, mutta Jonne kertoo, että miten kiertotalouden tämmöinen uusi konsepti kansainvälistyy ja leviää maailmalle. Ole hyvä. 5 minuutin formaatti, se on startup-yrittäjälle aika tuttu. Viimeksi marraskuussa Slush-festivaaleilla. Oli startup-kilpailu, joka aloitti 1500 firmaa. Reback pääsi siinä 4 viimeisen joukkoon. Siinä oli palkintona voittajalle 500 000 euroa. Tämän puheen summasta me ei olla vielä Sitran kanssa ehditty neuvotella. Reback on yksinkertaisessaan siis pullopanttijärjestelmän sovellus verkkokaupalle. Sehän oikeastaan koskettaa meitä kaikkia. Me kaikki ostetaan nykyään enemmän ja enemmän verkosta tavaraa Euroopassa pelkästään. Yli 4 miljardia kertakäyttöpakkausta toimitetaan kuluttajille vuodessa.
Ja markkina kasvaa noin 20%. Siinä on siinä mielessä sellainen paradoksi, että verkkokaupassa on satoja miljoonia vaihtoehtoja tuotteissa. Mutta sitten kun sä toimitusvaihtoja katsot, sulla on oikeastaan vain yksi, eli kertakäyttäinen toimituspakkaus. Ja siinä on pakkausteollisuuden hankala kilpailla, eli se on melkoinen semmoinen punainen meri, missä pelkästään hinnalla kilpaillaan. Ja me ollaan tuotu siihen oikeastaan vaihtoehto. Meidän idea lähti siitä, että me tehtiin, tai yhdistettiin oikeastaan ympäristöarviointi, ympäristöajattelu ja teollinen muotoilu. Ja haluttiin tuoda ympäristöajattelu heti tuotesuunnittelun lähtökohdaksi. Että tiedetään jo siinä tuotesuunnittelun ensivaiheessa, että millä valinnoilla on minkä paljon merkitystä koko elinkaaren aikaisiin päätöksiin. Ja Itellassa aloitettiin, tai tehtiin oikeastaan 3 vuotta tuotekehitystä niiden rullakoiden kanssa, ja vietettiin paljon aikaa silloin sitten logistiikkakeskuksissa, jossa verkkokaupan nousu näkyy aika selvästi. Ja siitä meidän yksi suunnittelija Juha Mäkelä sai idea, että kierrätettävä pakkaus, pantillinen pakkaus. Juha jankkasi sitä meille monta viikkoa. Jankkasi. Ja me oltiin Petrin kanssa sitä mieltä, että ei tehdä mitään omaa systeemiä. Tehdään tämä projekti, tässä on hyvä projekti, viedään se loppuun ja katsotaan sitten seuraavia projekteja. Mutta onneksi me kuunneltiin Juhaa sen verran, että se idea lähti kantamaan siitä ja sitten ei ole enää mitään muuta mahdollisuutta kuin lähteä tekemään repackia. Ja nyt ollaan siinä vaiheessa, että meillä on Suomen markkinoilta suomalainen verkkokauppa tai suomalaisista verkkokaupoista. Siellä on esimerkiksi Makia, Frenni, Varusteleka, Globe Hope. Tämmöiset firmat käyttää repackia. Ja miten repack toimii on silleen, että se ostat verkkokaupasta, sulla on vaihtoehto. Esimerkiksi Globe Hopein verkkokauppa, jos meette, niin sulla on siellä vaihtoehtona toimittaa ja saada joko kertakäyttöpakkauksessa toimitus tai repack-pakkauksessa toimitus. Kertakäyttöinen maksaa 6,90, repack maksaa 7,90. Kun sä palautat repackin mihin tahansa postilaatikkoon ympäri Euroopan, niin me palautetaan siitä sitten sulle 10 € etuseteli mihin tahansa repackia käyttävään verkkokauppaan, ja pakkaus menee uudelleen käyttöön. Ja tämä oli oikeastaan se, mitä me jouduttiin myös miettimään kaikista eniten, että miten me saadaan itsellemme siitä liiketoimintamallia kehitettyä. Ja nyt se siis repack sitouttaa asiakkaita, tuo uusia asiakkaita verkkokauppaan ja parantaa sitä ostokokemusta. Ja mikä me ollaan huomattu myös, että kun ne pakkaukset alkaa kiertään, niin kuin kiertotalouden periaatteiden mukaisesti, niin voi olla huomattavasti älykkäämpiä ja parempia kuin kertakäyttöpakkaukset. Et kun pakkaus tulee takaisin, niin se voi kerätä tietoa siitä koko toimitusketjusta. Ja siinä ei enää pakkauksen valmistuskustannus ole sitten enää kynnyskysymys, mitä se on aina kertakäyttöpakkauksessa. Ja tämä sitten mahdollistaa kaikenlaisen tiedonkerun siitä, mitä me itsekään vielä tiedetään, että mitä kaikkea sieltä voidaan saada irti. Mitä me sitten kuitenkin tehdään tiedonkerun suhteen, niin me kerätään aina meidän käyttäjiltä ja verkkokaupoilta tietoa, että miten repack toimii ja mitä ihmiset ja käyttäjät siitä oikeasti ajattelee. Ja meillä on siitä tosi hyviä kokemuksia siinä mielessä esimerkiksi, että me kysytään käyttäjiltä aina tämä hyvin yksinkertainen kysymys, että millä todennäköisyydellä sä suosittelisit repackia jollekin kaverille tai ystävälle. Ja skaala on 1-10. Aika monet firmat käyttää tätä mittaria nykyään, ja esimerkiksi pankki- ja vakuutusalalla se luku on monesti jopa miinusmerkkinen. Aika harvoin tulee suositteltuja. Mutta esimerkiksi Samsungilla se on noin 30%, Applella noin 60%, meillä se on ollut 70%. Eli ne ihmiset, jotka käyttää repackia, niin ne oikeasti tykkää siitä todella, todella paljon. Samoin me ollaan pystytty nostamaan meidän asiakkaiden verkkokauppa-asiakkaiden keskiostosta, eli repackin käyttäjät niin myös ostaa verkkokaupasta enemmän. Eli ne on sun parhaita asiakkaita, ne on ne 20%, jotka tuo 80% sun tuloista. Kannattaako verkkokaupan toimittaa tämmöisille asiakkaille sitten roskalaatikko, jonka heittää pois? Vai pitäisikö siihen miettiä erilaisia malleja? Mutta sitten kaikkein paras palaute, mitä me ollaan yleensä saatu, on ollut se, että kun ihmiset
kuulee, että on käyttänyt tätä, niin kysyy, että no miksei tätä ole ollut aikaisemmin. Kiitoksia. Miten teidän tavoitteet on tästä eteenpäin? Miten suureksi Reback tulee? No, tavallaan, että nyt on, tällä hetkellä on ihan selkeä, niin kaupan alan suurin murros on tapahtunut. Verkkokauppa yllä ja nyt kun me pari vuotta sitä koko verkkokauppakenttää tutkineena niin, ja niiden kanssa töitä tehneenä, niin harmikseen täytyy todeta, että Suomi ei voi edes kelkasta pudota, kun siihen ei olla edes lähdetty mukaan. Eli me ollaan oltu todella, meillä on ollut hyvät säkää siinä, että Varuste Leka on ollut meidän asiakas. Se oli eilen Hesarista iso juttu, kannattaa lukea sen. Hyvin omaperäinen yritys, mahtava yrityskulttuuri. Mutta ne on niin kuin harvoja suomalaisia yrittäjävetoisia volyymitoimijoita verkkokaupassa. Ja niiden kanssa me ollaan päästy harjoittelemaan paljon siitä, että mitä se oikeasti Reebokin toiminta tarkoittaa isommissa volyymeissa. Mutta sen jälkeen niitä ei oikeastaan täällä Suomessa ole. Sitten mennään niin kuin pörssiyritysten kanssa keskustelemaan. Et meidän pitää kyllä lähteä niin kuin ihan selkeästi hakemaan kasvua. Esimerkiksi no Ruotsi ja Tanska on yksi Euroopan kärkimaita, ja sen kyllä näkee myös rahavirroista siihen suuntaan tästä maasta. Näkeekö nämä yritykset myös, että se on imagoarvoa ja niin edelleen? Mä muistan, kun meillä toimistoon tuli, entisessä elämässä tuli mäkit, uudet mäkit, niin sen pakkaukset oli jo se, kun saapui sinne ja niin edelleen. Että minkälainen se on, onko se teidän kilpailuvaltti vaan myöskin? No, ne firmat, jotka sanoo, että pakkaukset on niille todella tärkeitä asioita, niin kyllä niitä pitää miettiä sitä, että no miksi ne sitten lähettää asiakkaalle roskaa. Hyvin sanottu. Kiitos. Ja nämä kaikki herrat ja nainen on myöskin sitten siellä verkostumassa. Eikö niin, että ette livahda tästä kello 16? Meillä tulee muuten taksitolppa tonne, mutta se ei ole sitä varten, että se heti käytetään, vaan on tarkoitus, että jäädään keskustelemaan aktiivisesti tämän jälkeenkin. Mä kiitän kaikkia. Nyt en ota teiltä semmoista enää rundia, kun saimme hyvän käsityksen siitä, miten käytännössä te olette niitä ajureita, ja näitä itse asiassa näitä yrityksiä on Suomessa aika lailla, jotka näkevät sekä sen taloudellisen ekologisen hyödyn ja pystyvät niitä yhdistämään. Kiitos kaikille.